Jäätävän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Jos tulit nyt uutena mukaan tähän meikäläisen toimintaan, niin mun nimi on Petri Vallius ja tällä hetkellä rakennetaan videosarjana Sammalsaapista, eli Sammalsaap 99 korista yhdistämällä se Ford Transitin runkoon ja tekniikkaan Mad Max-henkistä ajoneuvoa. Ja kannattaa todellakin seurata sunnuntaisin kello 18.00 ja keskiviikkoisin kello 18.00 videot. Hei hei, menkää katsomaan. Nyt alkaa. Noniin. Siitä kuulkaa nyt rupeaa transiitista purkaantumaan kojelautaa ja kaikkia mahdollista. Tästä lähtee väliseinä irti. Täällä olisi tällaiset vanteet. Kaikkia muutakin täällä on. No joo, nyt rupia hytissä näyttämään tämmöseltä. Vähän hämärät olosuhteet täällä meikäläisellä, mutta täältä on nyt kojelauta poistettu. Siinä oli oma hommansa saada tuo ehjänä. Siinä meni semmonen vähän reilu tunti nuota purkaessa. Ja täällä on nyt muutamat niitit poistettu tuolta väliseinästä. Väliseinä on pikkuhiljaa irtoamassa tuosta. No joo, nyt näkyy, että on saatu takaakin luukkua auki. Sieltä on otettu lattiamateriaalit pois. Eli siellä oli tommoset levyt. Tuolla oli vesikäyttöinen lämmitin oli tässä takana. Tästä jos joku haluaisi itsellensä, niin siinä on hyvä mahdollisuus ponssata meikäläisen toimintaa. Mä kokeilen vielä tuossa tämän videon aikana, että se lähtee pyörimään tuo. Mutta siinä nyt tosiaan olisi semmonen, täällä on nestekierto. Nesteet täällä ainakin pysyi sisällä, koska tuolla tuli heti nestettä, kun mä otin irti tuon putken. Nyt näkyy tosiaan, että siellä on otettu kojetaulut irti. Tällaiset eristeet täällä oli. Mä heivaan nämä johonkin varasto X:ään. Mutta tosiaan tuossa jos se on toimiva retro-laite, niin se voisi olla vaikka 50 hinta tuolla. Sitten siinä olisi käsipainot jollekin. Sitten löytyy tämmöiset vanteet. Mä luulisin, että nämä on 4x100. Ja näissä on tämmöinen muovinen reuna täällä, joka lähtee irti. Ja nämä vaikuttaisi tosi eheältä nämä vanteet muuten, että siinä olisi tosiaan jollekin, ne oli suhteellisen leviät, nämä taitaa olla 6 tuumaa leviät, joo 6 tuumaa. Tossa lukookin 14 tuumaa ja 6 tuuman, ET on 45, minkään vehkeen nämä oikein on. Mutta siitä jos joku haluaa vanteet itsellensä, niin 50 siinä voisi olla kova sana paikalta haettuna. Mutta vepasto on vielä paikallansa. En tiedä toimiiko. Täältä tosiaan on purkanut lasinpyyhkimet pois. Sieltä on nyt lähtenyt ajovalot irti. Katsotaan moottoritilan puolelle. Täältä on lähtenyt
Täältä on lähtenyt piuhoja tuolta yläreunasta. Tuonne tuloa meidän leikkaussauma. Katsotaan sitä myöhemmin. Täältä on tosiaan lähtenyt piuhoja, systeemiä. Maski, puskuri. Parit matot täällä oli kyytissä. Toinen on viety tuonne jo suojaan. Tuossa on yksi. Nää on ihan remonttimattoja. Ne jää meikäläiselle tuohon remonttialustaksi projektiin. Mutta eiköhän se siitä, kuulkaa, homma etenöö. Mä otan tuolta nuo loputkin romut sisältä pois ja tuolta pitää nuo muovit irrotella. Eli täällä on alla lattiamattoa sellaista, ne pitää irrotella kanssa. Jäätävän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Elikkä nyt on tosiaankin sitten transiitti siirrettynä tänne niin sanotulle varsinaiselle purkupaikalle. Elikkä mä nyt siirsin sitten transitin toiseen kohtaan sen takia, että tämä ulkokori saa jäädä nyt sitten siihen paikallensa. Ja nyt tehdään sitten semmonen juttu, että mä leikkaan tämän kopan. Kas siinä se, kuulkaa, on. Elikkä me olemme nyt täällä Valliuksen varaosakeskuksessa. Täällä on tämä peltihalli, tuolla on tuo Crowni, siellä on yksi transitti korolla. Ja tuossa on tuo varaosa, yksilö, laite, P-vektor. Mä pistän tänne vähän valaistuksia lisää ja sen jälkeen mä aion ruveta vähän leikkaamaan. Ja tässä on nyt tässä leikkaamisessa sen verran kova nysväännys homma, että mä en tätä rupia nyt niinku yksityiskohtaisesti kuvaamaan tätä leikkaamista, vaan mä itse asiassa näette sitten, minkälainen tästä tulee. Mutta katsotaan nyt, mulla on pikkusen nyt tässä taas ollut varusteet taas vähän mihin sattuu, mutta tosiaankin tämä sivuovi nyt toimii auki. Täällä on nyt edelleen näitä romuja täällä vähän sisällä kerättynä. Mä en tuota edelleenkään irrottanut tuota, mutta mä en nähnyt vielä sitä tarpeelliseksi irrottaa. Täältä on nyt kaluttu nämä kaikki reunat auki, niin kuin näkyy. Elikkä tuo, missä roikkuu nuo johdot, niin suurin piirtein niiltä paikkeilta mä leikkaan tuon alareunan poikki tuosta tulipellistä. Ja sit mä menen tuolta reunoista leikaten. Ja mä käytän muun muassa tällaista puukkosahaa. Mä en ainakin aikaisemmin kestänyt ihan kohtuullisen hyvin tuota leikkaamista. En tiedä, montako puukkosahaa tässä tulee hajoamaan. Sen näkyy aika, mutta mä rupean leikkaamaan. Mä tosiaan leikkaan sitten lattiat suurin piirtein näiltä kohdilta. Elikkä niin, että sinne jää jousitukset ja kaikki jää paikallensa. Ja sit mä leikkaan vaan sen poikki tuolta peräosasta. Se jää näkemiseksi, minkä näköinen hökötys siitä tulee sitten. No niin, nyt on hommat lähtenyt aika hyvin käyntiin. Mä pääsin aika pitkälti ennen kuin katkesi ensimmäinen tällainen terhe. Mä oon jo täällä auton takaosassa leikkaamassa. Se terä näkyy tossa noin törröttämässä keskellä. Eli mä oon tuolta leikannut. Koko tämän matkan tuosta näkyy
Ei mitenkään kauhean helppoa hommaa, voin sanoa. Tuossa menee niinku 2 peltiä. Tuonne. Täällä mulla on polttoainetankin tyhjennyskin käynnissä. Eli mä oon nyt tohon asti leikannut. Iskarin päät tulee mukaan tuolta noin. Ja tältä puolelta näkyykin tuossa kohta, mihinkä tuo vasaran pää on, niin siihen asti on leikannut. Siitä tulee suoraan tänne eteenpäin leikattavaksi. Tältä puolelta se näyttää tuolta, ei tuota oikein näe tuosta. No, tuolta se kumminkin menee. Tuossa meni vähän sen, tuli ongelmia tuossa kohtaa. Minä jatkan puuhasteluja kenttäolosuhteessa. Täällä on pakkasta noin 7 astetta. Ja minä nautin alkutalvesta. He! Semmoiselta se giljotiini nyt tuossa näyttää. Kuten huomaatte, niin sieltä alkaa olla reikää tehtynä aika kohtuullisesti. Elikkä se on nyt periaatteessa auto sitten katkaistuna täältä edestä. Siellä on jo polttoainetankkikin retkottelua tuolla. Sisäpuolelta näyttää tällaiselta. Aika, täytyy sanoa, että aika kuulkaa eksoottinen työmaa tässä on ollut. Se on tuolla irtoaminen menossa. Peräpäästä se on kiinni vielä tuolta. Ja ne mä leikkaan tästä irti. Niin sen jälkeen. Tässä oli sellainen hankala paikka, että mä sahasin väärin vinottain. Ja mä jouduin sahailemaan uudestaan pariin kertaan. Se meni vähän järsimiskin tuo homma. Ja toinen terä on käytössä. Ja tästä on katkennut tässä toisestakin terästä jo pikkusen päätä. Mutta aika vähillä terän kulumisilla tai laitteen hajoamisilla tässä on päästy. Eli aika kivasti alkaa olla homma meneillänsä. Siellä on muuten takarengaskin tussuu. Eli nyt mä otan. Tää alkaa olla niin pitkällä tämä leikkaus valmis, että mä otan nyt rälläkän. Ja meinaan leikata. Nämä kohdat on aika hankalat leikata tuolla tykyllä, niin mä meinaan ottaa rälläkän ja kokeilen ensin rälläkällä vetää tuohon suorat jäljet molemmin puolin. Ja katsotaan sitten, saanko mä ne siitä leikattua sopuisesti irti ennen kuin koneet hajoaa. Nyt voidaan sanoa, että nyt se on niin kuin komien näköinen. Se on nyt leikkaantunut tuolta irti. Eli ne on nyt pyöränkotelot ja kaikki irti tuolta. Nyt ei tässä tarvitse tehdä kuulkaa mitään muuta kuin jos se riittävästi keulaa saa vaan pystyyn, niin se tuloo sieltä tuo alaosa pois, paitsi että tämän puskurin joutuu kyllä katkaisemaan.
takaikkuna on otettuna pois nyt. Nyt siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Meillä on liina sidottuna tuolla kulumista tuonne katon yli. Kattokaa nyt, kuulkaa. Setorilla kiskahti. Aivan täydellinen systeemi. Se on siinä lepää systeemien varassa. Me otetaan nuo irti ja kattokaa nyt. Siis tää on hurja. Täältä näkyy, kuulkaa, kunnolla nyt alustan. Ai vitsi. Siellä on polttoainetankki lepotiloissa ja voi että. Tämä on hauskaa. Tähän on, kuulkaa, hyvä jatkaa. Seuraavalla kerralla nähdään sunnuntaina kello 18.00. Muista olla paikalla. Tästä jatketaan silloin. Moi moi!